Makkaraa olisi tarjolla, tulkaa hakee. Ja tervetuloa vielä kerran seuraamaan Kaarinan taitoluistelijoiden joulunäytöstä. Ensimmäisenä meille esiintyy Golden Edges. Joulupukki kaa, sä tulin aivan rinnan, joulutaan
Kiitos minimis. Thank you.
Kiitoksia, Sparkle. Ja nyt Littlet esittävät meille ohjelmansa Pako päiväkodista. Tervetuloa, Littlet. Ja nyt Dreamit esittävät meille ohjelmansa, jonka nimi on Addiktio. Tervetuloa, Dreamit! Thank you.
Cheese. Luistelijan alut ovat Kaarinan luistelukoulu sekä Kaarisalamat. Yeah.
Kiitos Kaarinan luistelukoulu sekä Kaari Salaman. Saatu kaikki luistelijat jäälle, mutta vielä meille on yksi vieras tulossa. Kukahan se mahtaa olla?
saatiin joulupukkikin paikalle.